täällä nyt mitään. Okei, nyt mä saan nyt kaiken maailman potioneita, mut... Runemother Energy. Okei, elikkä näillä sen sit saa tehtyä niitä, joo. Joo. Okei. Selvisikö sulla nyt vieläkään siis, että onko ne dragonit ja kaikki, tulee ne kaikki nyt tuolta? Juu, tulee. Okei, eli sitten ne vaan on hukassa jossain toistaiseksi. Juu, niitä tulee sit pikkuhiljaa. Alright. What is that? Primeval Dodo Wyvern. Oh hell no! Etkö lähde? Ha? Etkö lähde kokeilemaan? En välttämättä. Mihin se hävisi tossa? Primeval Manticore 952. 848K. Joo, täällä on Manticore. No, have fun. En, mä ajattelin, että sähän nois tykkää. 812 Primal Griffin Female. They're all female. Haluan niin. Joo, mutta millä me nyt semmonen saatais sit yhtäkkiä tehdä? Eiku. Noit pitää vaan saada nurin ja sit tota... saada niitä energyjä. Noi lentävät on vaan vähän hankalia tapella vastaan. No joo, ei meillä ole mitään millä tapella niitä vastaan. Tää kaikki nukkuu tää ranna, hienoa. Max level Terestia Pronto, nice. Mä menen nyt varmuuden vuoksi tekee kotiin yhden tällasen lutsin. Mitä? Corfragrant Dire Bear? No se tekee hunajaa. Onks meillä liilaa kiplää? On mun. Vaikka ei mitä. Mä voisin mennä haluta hänet kyllä tossa. Mä hakee sulta. Tulla. Kyllä mun pitäis jääkaapissa olla kuin paljon. Kolme. Aha! Onks tää nyt väärä kiple? Mä tiedän. Mut vois tämmösen kesyttää golden kiplellä? Voi, golden kiple käy kaikkea. Nee, otetaan sen. Mulla on 10. Mitä sä niinku kesytät sä? Conflagrant Darbyr. Aa, niin joo. Joo, sain hänet. Siis mä alan käyttää tota, mä en jumalauta olla tommosia, jos ne kestää aasta yöhön toimia edes. Zombipurloja. 756 Primal Talek oli meillä. Siitä vaan. Toivottavasti se agro on nyt mulla. You have all the means to do that. Mä en oo muuten emberiikä levelöinyt edes vielä. Hieno värinä. Tää ei nyt mikään kirkkaa pinkki niinku mä oisin toivonut, mutta ei voi mitään. Tota lastaa. Sillä menee pikkasen lujaan. Tää on tämmönen verenpunainen. Oh nice! Over nice! Kyllä sit jos tota löytyis Femakko vielä, niin vois niillä vähän köyriä. Griffin. Primal Terror Bird. Oh god! Onks semmonenkin? No, it can fly. Ei helvati. Sä tarvit semmosen. No joo. Kyllä mä nyt tosi yhden dragonin halun nähdä, mutta... Juu, mä... What do you know? Sormet syyhyy, että mä pääsen kesyttää. Niin hän on just saanut ensimmäisen Glacial Gigan, nyt pitää se dragoni saada. Ei, siis se on eri työkalu. Itse oot työkalu. Mä en oo. Tossa on toi yksi Glacial Giga. Female 728. Okei. Odotan mä laskeudun ja tuun. Onko se turvallisessa paikassa? Odotan, mä lennän juuri turvalliseen paikkaan. I shall make some gigababes. Nonni. Gunpowder juuri. Joo. Eli tyttö-poika-kombo, mulla on kummallekin helvetin hyvät satulat.
Kaikista paras olisi, jos saattaisit sen akron. Joo. Ja mä vaan syljen tää kauempaa. Sä kestät sen kurituksen kuitenkin paremmin kuin tää. No mikä toi, mitä toi pilvi tekee? Se tekee damagea. Oota hetki, mä käyn kohta kädessä. Toi on se lumisade. Joo, täytyy vaan väistellä sitten. Tuonko mä sinne päin? No, mä seison tässä. Au, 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 ass. Tää tekee kipeämpää kuin ensin Rexi. Mä ajun meissä. Au, au, au. Joistus. Noin nukkuu. I was climbing the mountain. Tuossa on dragoni! Primeval dragon! Tuolla toi skorpionikin. Mä en tiedä missä on dragoni, mä en näe semmosia. Tuossa oli! Se spoonas siihen äsken! Se spoonas siihen äsken! Joo. Tumput nyt palloon. Tuuks sä auttaa mua nukuttaa sitä? Voi herra isä sentää. Oota, mun täytyy laittaa Emberille nyt edes vähän leveliä. Mä en tiedä, mä laitan sille. Okei, rippistä Emberi. Oi, se on mun värinen, isi, se on mun värinen. Katso sitä, siinä on mun värit. Mä oon jumissa. Syljen vaan koko ajan. Joo. Ei pysty. Mä oon jumeissa sinussa. Hienoisi. Muista kattoo helaa. Oh god. Pakko saada toinen hela juoma tuot inventaariosta. Mä no niin, saa tehtyä, mutta oi oi. Hyvästi. Ember! Mä en kerinyt ottaa sitä juomaa. Mulla kuoli kaikki. Nois. Toivottavasti saat sen nurin. Se oli vörtti. Oi, mä menin vanhaan beissiin. No, mä kyllä tiesin jo ennen kuin lähetti edes tohon, että noin siinä tulee käymään, mut kaikki kamat paskana ja... Oi voi. Oi pojat. Mikä siellä on tilanne? Ihan hyvin menee toistaiseksi. Se on ihan just nuri. Paita ois kiva. Nukkuu. No mitä sä nyt meinaat tehdä sitten? Tunkkaan sille. Onks sul? On! Okei, sä saat tehdä mulle uuden basiliskin. Mulla on siellä yksi vauva. Hyvä tyttö. Saaks sä sen satulan sieltä talteen? Missäkään se on? Mä tuun suhun. Ja rippistä nempsu. Zombi tserpoa. Isi, tää on mun värinen, mä en kestä. No tehdään tällä vauvoa, jahka löytyy oi, toinen. Oi. Täällä on Primal Basilic Saddle. Uitalo on hyvä. Oi, täällä on Nempsun kapsäkki. Ja mun specimen implant. Testataas. Minäkin haluan. Juu, oota. Täytyy laittaa movement speedin. Ois, gorgeous. Oho, 13 tonnia per tikki tekee toi. Joo, ja aina mun tikkiin päällekään oli siinä kyllä. Isi, me ollaan nyt vähän edistytty taas jotenkin jännästi. Ikkase! Se seuraa sua. Tää tuli niinku taivaan lahjana tohon noin vaan. Me saatiin gigat, me saatiin eka draakkoni. Oot jumalauta, tää on hidas. Niin on, sille täytyy laittaa movement speedi. It hurts. Ma soul. Oho! Kaveri vähän haukkaa. Oho, se oli munchies. Sit sillä on 300... Vähän reilu 300 tonnia helaa. Mitäs tekee C-stä? Nappaako se tosta C-stä jonkun niinku... Voi olla. Joo.
Saanko mä seestä napattua sua esiin? Missä sä oot? Kokeile. Kokeile. Tässä mä. Tuo on kyllä hyvä väriin. Kun herra jumala. Nup. En ota. Oh! Kiva olla tässä varpaiden välissä. Don't tickle my toes, man. Yes, tickle. Että mä oon vähän pärinöissä, niin hei. Oho, siinä on muuten kristallia sitten. Joo, nyt täytyy tappaa lisää niitä, että saadaan noita... Oi, ei, isi, mä join mun panaseja tonikin. Fuck. Onks sulla lisää niitä? Mun täytyy tehdä. Kato, kun mulla oli tossa... Yleensä on tää pikki tossa noin yhdessä. Voi. Mikä tän nimeäks vois tulla? Se on, sen nimi on Sillisalaatti. Joo. Onneksi mä otin panasia toni, jes. Mä käyn Vitsi soiko rippistä. Ai niin, mun piti käydä se... Niin. Odota. Se on siinä mun ulkopuolella olevassa. Silli salaatti. Se on sillä, selvä silli. Mä käyn nappaa pari Centurion leveli. Oho, Primal Basilisk. Onko se tää kudle? Oh. Isi taas just tulla. Se on kuule yksi hönkäsy ja... 67 levelissä. Paljon sä taattaa helaa? Tää hemmetti mä annan tän nimeäks, kun tää ei nyt voi olla Emberi, kun se on ihan eri värinen. Sen nimi on Sinttu. Mitäs mä teen, että se tekee jotain? Eetä pohjassa. Sitten siellä on sit just berry tai jotain muuta vastaavaa. Eetä pohjassa? Ei. Ei. Select berry. Joo. Okei, no niin. Mut se saa olla nyt näin toistaiseksi. Mä täytyy jotain tabuskiin jostain. He gorgeous. Vogue, are you gorgeous, man? I need to name you. And get you a female. Come on. Climb it! Oh god. Stupid kitten. I'm slightly stuck. Ui, ku toi on hieno. Älä viitti. Se on aika päheä. Partikis pois, kiitos. Mikäs? Voisko sen nimi olla nyt vaikka Ville Viikinkin, kun sillä on tuommoinen hieno hattu? Sille pitää etsiä pari. Mä haluan Taila ja Griffonin vauvat. No jaa. Tekeekö tää mitään? Ei. Tää ei oikeastaan tee mitään muuta kuin left clickkiä. Mikä? Täällä. Voi hitto, tällähän on helaa. Muistuta hei, että jos mulla ei oo aineksia, niin otan sulta vähän helajuomaa. Onks sä muuten löytänyt yhtään gigasatua? Okei. Sä voit tsekkaa vanhan peissä vielä, mutta mun mielestä siellä oli vaan ihan rändiä paskaa. Joo. Mulla on 2. Elikkä... No. Se on sit mitä se on, että me mennään kahdestaan näillä jengiydytään. Glacial Giga. Aha, täällä olikin jo parempi satula hänellä. Joo. Ja hänellä. Mähän sanoin, että tein. Oh lord, nyt mulla on 2 gigasatulaa, millä mä en tee mitään. Kummallakin gigalla on hyvät satulat. Näs, no ne odottaa nyt tossa. Because we have the all the resources in the world. Totta.
Mä en tiedä miksi mä menin tätä kautta, mutta I don't care. Mä vien pois noin toiset. Meidän täytyy lähteä siis sinne Centurioniin nyt sitten. Joo, käy pyörässä. Ja mä en tosiaan hankala arvioida, mutta mä laitoin nyt tosiaan sit 500 000 pelaa noille kikoille ihan vaan varuiksi. Joo. Mitä tää nyt oikein herjaa? You cannot bury here. No en mä yritä bury here. Ala tipuu! Jesus. Okei, mennään tonne alas, toi ääni on ärsyttävä. Hitto soiko. Mennään sinne sitten leveloimaan hänet. Noin. Noin riittää hetkeksi. Otetaan tosta vähän lihoja. Tämä voi olla. Ovi auki. Ovi kiinni. No niin, elikkäs. Sä olet nyt sitten se female, elikkä sä oot nyt se mun main dude. Yes. Mikä minun kimppuun käy? Hi! Kapro! Mikä nyt tää fuck out of here? You take this. You also take this. Karpo kävi kimppuun. Niin puol miltsiä. Mä laitoin puol miltsiä. Mä en pääse edes puoleen miltsiin vielä. Mun täytyy käydä siellä. Oh, level in. Juu, mäkin kävin Centurionis ensin. Level in. Primal Leech. Ei Primal Leech, kun mikä toi on? Primal Leech. Yes. Prodigious Leech. Joo. Mä en... Tarviskohan sitä Leech Bloodia? Mitäs tollain kesytettäis? Miksi toi yksi on ruskeana? Mitä hittoa? Ei oo. No niin, Jesus my god. Toi on kyllä niin low level, joten mä vittin vaivaa. My god. Kenä kalli. No niin, sitten. Ei täällä mitään uutta nempsua ois nyt tullu. Ei. Fuck. Tarvii nempsu mun elämää. We all need some nempsu in joo, our life. Joo, kyllä tää. Tota on pinia. Oh, no niin pojat sitten. Katsohan sit pojat. Älä saatana nyt, voi... No. Tuu pölvätti tää kika. No ei, kun tää päätti launchaa täältä. Like that's nice. Freaking idiot. Mulla on that's always nice. 45 ilman melee-leveliä ja... Ei kun anteeksi, 90 tonnia ilman melee-levelointia kaveria. Tuo oli mate boost. Niin. Juu, se vaikuttaa. Uuks, parevat kengät? Ei ollut. No, en mä nyt tietenkin. No joo. No, laitoinko se staminaa yhtään? Onko tää niinku perustikaa? En mä tiedä, mua vähän huolestuttaa se stamina, mut ei tullu muuten sitä Blizzardia testattu, et toivottavasti ei nyt hirveesti vie staminaa. Ai niin joo! Joo, en mäkään testannut muuten sitä. Terve! Rampe. Mulla on rampe ja naukkis. Mistä se tekee sen Blizzardin? C tai X. Ei. Oikee hiiri. Okei. Dude! Saatoi suututtaa jonkun. Yritätkö sä tappaa? Ai tuolta ois. Opiti. Tota kannattaa muistaa käyttää sit vaan. Ei se tee noista muista mitään, siis se tekee vaan tosta ja... Niin.
Easy. Ei. Iskä, oho, 10. Oho, oppiti. Tota, onks sulla... Ei, mitä mä... I don't trust you. Tisi, hei, onks sulla polymeri? 1356 on tossa. Et sä tarvii kuin yhden tai kaksi. Hei. Ai niin, sä teet on. Hei, lainaa mulle sitä. Sä saat omaa, kun mä teen vahinkos joku 10. Ajaan, gimme that. Siinä maassa. En mä näe. Tuolla! Tossa. Ai, tuolla! Ootas, mä laitan nää kräftääntyyn, mä otan sulta dermiksen. Oi, joo. Oi, pojat. Toi ei tarvii niitä, mä vedän ne tuolta. Whenever you ready, you go first. Sacrifice for the greater good. Et sä saa, kun sun tapa nyt itses ensin. Ai niin joo. Nee. Ja sit sä spawnaat sun sänkyyn, mä tapaan itteni ja sä saat sen muuta. Niin. Oota, mä tämän candy. Oho. Oho. Minä ratsastan mun elektroluksilla. Joo, mä huomaan. Kiva, kun onneks et tee sitä himaas. Eat it. Vielä kerran. Oh god. Sulla on 720 helaa pöliä ja sä helaat koko ajan. Dumbass. Kiitti. Otetaan lihoja. Sitten mä tarviin vaan se hiton ton asian. Kumpikahan näistä, mikäkään näistä on nyt mun? Ei sun, ei oo nimetty, ei sun isi mitään tota saksia ois. Ei sun mitään, oot tuolla moottorissa. Mitä saatana tehdä sellaisen? Nyt en tiedä mihin mä joudun. Aa, hävitykseen, oho, oppitiin. Ai, pääsin kotiin. No niin, odotas. Nyt. Hei! Oho, väärä. Pois ne sakset. Mä tarvii hiuksia jäämään. Hei! Sulla on hitokseen hiuksia, en mä kata kaikkia. Saatana. No niin, kuole. Oli, ei kun, missä ne loput hiukset? Sä lupas mulle hiuksia. En mä tiedä, katso mun crafting stationista. Oh lorde. Voisitko nyt tappaa itse? Asioita, joita sanot vaimollesi päivittää. Niin. Would you just die? Thank you. Mulle riitti yksi polymeri. Voi pojat. Lihoja. Epalihoja. Mikä ne on parempaa? Nope. Mä menin tänne ekaan peissiin. Oppitiin. Eba alusvaatteista. Tarvitsen täältä mitään. Mä otan samaa mukaan. Sä saat olla kyllä ihan alusvaatteilla. Alusivaatteilla. Alusivaatteilla. Mä oon nyt saatana noikin tosta. Cover yourself, woman. Nope. Saankohan mä vieläkään tehty nänniä? Todellakin toivon. Niin mulla on niitä mehuja nyt täällä sitten. Jee, nänni tulee. Joo, ota ne mukaan. No. Jäikin vielä 213 rare floweria. Ja yes. Jonkin verran. Kaikkea muuta. Yes. Mitäs Arjimori me laittaa Isukille? Neas. Snigi snaa snappi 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 snappi. Sulla on puttis deer. En mä voinut kyllä ottaa mun... Air me gear. Kenää puttis joo. Täytyy... Haija. Jottais teko kotiin. Haija. Läivos. Noin. Ja se tarvitaan. Täytyy katsoa tuon Reijos vaan jossain vaiheessa sitten. Ops, tuntuu. Unparalleled.
Ah. Ai mut hitsiläinen, eihän se sille kannata laittaa tommosta. Oi oi oi, hän on hieno. Vittu mä pelästyn. Mä kuulin Dragonin. Look at it. Look at my nanne. Oh, he's gorgeous. Oh. Miksi sillä on kypärä päässä? Ei se kyllä ole kypärä. Look at him. Kyllä se näyttää olevan kypärä. Ei se mulla näytä. Mä laitoin sen, mutta mä otin sen pois. Se on siellä inventaariossa. Aha, okei. Okay. Mulla se näyttää, että sillä on kypärä. No, oota. Onko siellä nyt kypärää? Oh. No mitä hittoa? No ei sun lagittaa nyt jotenkin. Joo, ei näy kypärää on mailla halmeella, mutta hän näyttää, että hänellä olisi kypärä. Lähetäänkö reissuun? Oottakee nyt hetkinen sitten. Joo. Se mantikori oli aavikolla. Se mua kyllä ihan pikkuinen. Joo, mutta me tarvitaan, me pitää tappaa ensin yksi, että... Hei, mulla ei nyt ole sit niitä helajuomia. Ai niin. 3 long neck riflea ja pronttosado. Mantikore shield. Ota. Ei, kun niissä on se skinny. Ja. Asada hep, hap, ahep, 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 hap, hap. Onneksi Discordi sensuroitu lopu. Se oli Dragoni, mutta se oli 3 allosaurusta yhdessä. Damn. False advertising. Se on hienon näköinen repsi. Ja sit tää vuori tässä, niin tää on... Ei tää vaan toi. Tää on itse asiassa tääkin joo. Niin saattaa tuottaa hedelmää. Mikä tuolla oli? Normi Petsal, joo ei. Hei! Hei! Joo! Dragoni! Aha, mimmonen? Primeval Dragon Male, 1064. Herrajumala! Max level! Onks tää näin? Onks toi noitten max level? On. Missä se? Nyt täytyy painaa mieleen, koska meillä ei oo kato sitä, millä sitä ketsyttää. Seisiäisen nutrimentti. No, tää on tää 3879 vuori. Mä tiedän kyllä siis, kun aika on. Niin nyt ei vaan tehdä mitään. Joo, mehän hommataan siitä. Meitin PR. Mä lennän nyt sinne aavikolle. Muistan nyt sit tosiaan, mistä se on. Kyllä mä muistan, jos mä tommosen näen kuule. No worries. Mä täytyy nyt vaan löytää aivot itselle, niin kun eihän tässä tuu mitään aivoja. Where's my brains? Mä en tiedä, onks tää nyt... Tää vuoren päällä. Tuolla on yks mantikore. Max level. Ei kun toi on se dragoni. No sä näit sen kanssa, okei. Okay. Mä en niinku tiedä ees, spawnaako niitä tsirvojoi tänne aavikolle täällä ollenkaan. Kun mä en näe. Täytyy toivoa, ettei toi dispoona. Vaik ne on yleensä tota... Mikä hitto sä oot pelottava. Musta on Corrupted Wyvern. One Fragrant Rexi. En jaksa keskittyä noihin. Katoppa hei sieltä suolta, jos siellä on taas semmonen Brimmeder. Mä oon kyllä aavikolla jo ja mä sen Broodmotherin kyllä täällä aavikolla. Ai aavikolla? Kyllä. Amarkasauruksikin. Niin on. Sulla on vähän tilanne päällä siellä. Siellä on pukneissa mekkiä ja... Mä en niinku uskalla nyt lähestyä tällä... Oho. Griffininkaa. Sillisalaatti kestää paremmin. Mä sain sen nutrimentin. Aijaa, no niin. Tai sen soulin, mä menen tekemään sen nutrimentin nyt. Okei, no mä jatkan katsellemista. Päivää, Bips. Yritin. Meidän rakas lapsi ratsastaa lohikäärmeellä, jonka säkkitetittekin hänelle. Donni. Nyt vähän jänskättää. Kestää. Oi, täällä on mäntikore. Onko? Odota. Hei, kulta.
Mikä odota, leveli? No mä en näe, odota hetki. Se tappeli Ancient Rexin kanssa ja kuoli. Aha. Saitko sitä sialua, jos olit lähellä? En, kun mä painelin just poispäin, mä saan käännettyä tän griffin, että mä näen sen levelin. Sorry bro. Sorry bro. Eikä sinä mitään kapsäkkiinkään, ei. Oh lordi. Nyt mä äkkiä tyhjennän vaan, mihin tarjoa tulee. Joo. Sä voisit mennä sinne holleille, niin mä pääsen sinne. Joo, mun silmä kutii se apua. No niin. Mulla on rillit päässä apua. Apua! Kessyrä apua! Prime Evil Indominus Rex Max Level. Tätäkö sä meinasit? Mä tapoin yhden semmosen jo. En mä tiedä, mutta täällä on Max Level ja se on vihreä, sininen, hieno. No okei, no säästämme hänet sitten vielä. Oho, Corrupted Carnivores tulee. Mä tarviin hänet, koska hän on ihan äärimmäisen kaunis. Niin, tiedoks vaan. Joo, no me säästämme hänet sitten. Kyllä, mä menen nyt tonne päin, niin mikä toi on. Primeval Manticore 952 on tuolla. No kylläpä niitä nyt tulee. Ja paska Primal Grief. Huono levelit on. Nyt alkaa olla se tilanne, että nyt voi olla, mulla on 14 Golden Kiblea. Onkohan mulla enemmänkin? Ei voi. Kekas toi tappeli. Niin, Zombititana saa. Voi kesyttää oikeastaan ihan mitä haluaa. Montakin Kiblea? Mulla on 14. Mulla on 8. Sekin riittää hyvin pitkälle. Mikä toi? Normi Griffoni. Okei, voiks tohon lähteä? No, tossa se on. Pitäisikö tonne ylemmäs mennä? Siellä on Mothra. Käykö se kimppuun, jos tota... Ei. Käy, jos mehän... Ei sen pitäisi agroa, jos ei... Eikö se on todella lähellä tuon Ragönia, mutta vähän jänskättää, että jos me osutaan... Niin kuin se on, jos me sylkästään sinne päin, niin... Katsotaas, tossa on Allo. Jos mä saan tuon Allon alas tosta, niin... Hetki. Noni. Olen maassa nyt. Sinttu. Mä sanon valmiiksi jo trippistä, Sinttu. Mhm. Ootas, mä laitan tonne noita mehuja. Kai sulla on hei sitten means to do more these basilisks. Oh. Odota hetki, mä katson, onks tossa Explorer noita. Tää muuten ei oo. Vaikee ajettavaa tämä, koska tää peittää koko kameraan. Kyllä. Siis äärimmäisen vaikea. Niin missäköhän se dragoni nyt on? Se on tossa niinku... Oota, kun mä näen hänet. Mothra. Tähän jos me aletaan räkimään, niin varmaan käy Mothra. Joo, ei, kun se on... Oota nyt. Tää mun nyt jumalauta alkaa K-kamera kattoo. Kun mä oon jumeis jossain. Onks tossa Explorer noit? Ei. Mennään täältä tonne alemmas, kun siellä se on. Missä sä oot nyt? Mihin se dragon nyt meni? Tässä se oli jossain kohta. Ei näe yhtään mitään nyt sitten. Eikö se ollut tuolla ylempää? No ei, se oli Mothran alapuolella. Älä sano, että se dispoonas. Eli se on lentänyt pois. No, mä hyppään nyt lennokin päälle. Joo, hyppää. Tässä se mun mielestä oli. Se on voinut mennä jonnekin. No joo, kyllä se on tässä ollut jo, jos sä oot tuolla. En ymmärrä. Vittu, jos se dispoonas. Ihan tässä rinteessä oli. Oli. Kyllä mäkin sen näin. Oh no. This bullshit. Niin no se on voinut dispoonaa siitä syystä, että mä menin hänen ohitse. Ja hänen aikansa oli mennä. No sit olen, mä vähän skauttaa pikkasen pidempään. Kato, kun se on niin iso vehjä, että se on voinut lentää jonnekin vaikka vuoren toiselle puolelle. Mä käyn katsoa sieltä. Joo. Se oli max level meillä.